Tere! Torilla ostoksilla käynti on ihan erilaista kuin kaupassa käyminen, koska kauppaan mennessä mulla on ostoslista, mutta torille tullessa mä katon mitä täällä on. Mä ajattelin aamulla, että mä ostan härkäpapuja. Mut kun härkäpapuja ei löydy torilta, niin pitää tyytyä siihen mitä täältä löytyy. Tämä on niin paljon mineraalaineita, että ei ole mitään muut syjä. Tarton tori on mun lempipaikka sen takia, että täällä on parasta ruokaa yksinkertaisesti. Siis jos näistä raaka-aineista ei tule herkullinen ateria, niin ei sitten mistään. Sainpas kalaa tänään! Meie pakume kohalikku mahetoodangut, maheköögivilju. Meillä on oma talu, kus me neid kasvatame ja Tampere inimesele võiks soovitada arbuusi ja melonit, mida ma ka kasvatan, sest seal seda kasvatada väljas ei saa. Kasvatad ka, jah? Jaa. Wow. On nii suured arbuusid praegu kodus. Pakume kasemahla erinevate maitsetega. 100% mahetoodang, käsitööjoogid, Aitäh! kogutud Otepää Natura alalt. Tosi hyvää. Ihan kuin Louhisaaren juoma lapsuudesta, mut pikkasen parempaa.